tänään opiskellaan kello. Kello. Mitä kello on? Mitä kello on? Kello on neljä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, yksitoista, kaksitoista. Kello on tasan, tasan, neljä. Yli, yli, vaille. Yli, vaille. Vaille. Kello on. Mitä kello on? Kello on kymmenen. kymmenen minuuttia. kymmenen yli neljä. kymmenen yli neljä. Kello on varttia yli neljä varttia yli neljä vartti viisitoista minuuttia varttia yli neljä kello on puoli Mut kello ei ole puoli yli neljä. Ei. Kello on puoli viisi. Puoli viisi. Mitä kello on? Joo. Kello on Puoli kuusi. Puoli kuusi. Kello on vaille. Vaille. Kello on kaksikymmentä vaille, 20 vaille, kuusi. Kello on kaksikymmentä vaille kuusi. Kello on varttia vaille kuusi. Kello on tasan puoli. Ja seuraava numero. Puoli kuusi. Puoli ei, puoli viisi, ei, ei, ei. Puoli kuusi, puoli kuusi yli vaille. Kello on varttia vaille kuusi. Kello on kymmenen vaille kuusi. Kello on viisi yli kuusi. Kello on varttia yli kuusi. Tai kello on puoli seitsemän. Kiitos, että katsoit. Nähdään huomenna. Moikka.